Moro, moro, moro. Kesän toinen starttilista ohjelma. Olkaatte hyvät. Eli Bermudalla juostaan ja hypitään ja heitellään. Kovatasoinen kilpailu ja erityisesti radalla tullaan menemään kovaa. On siellä mielenkiintoa myös kenttälajeissa, mutta erityisesti pikamatkoilla tullaan menemään kovaa. Sunnuntaina 21. päivä Siimoralla nähdään kisa ja nyt jo niin sanotusti tututtuun tapaan coach MJ tässä vähän kelailee tilastopajan starttilistoja läpi ja miettii vähän, että mitä kisassa kannattaa seurata. Tehdään muutamia poimintoja starttilistoista ja mietitään, että mitä asioita kannattaa seurata ja ehkä vähän ennustellaankin, että minkälaisia tuloksia tulee. Ja lähdetään tykittämään pikamatkoista naisten puolelta. 100 metriä, 200 metriä, tuskin nähdään mitään ihan huippuaikoja, mutta satasella on mahdollista juosta alle 11 ja 22 sekuntiakin voi alittua 200. Eli ihan huippuaikoja tuskin tullaan näkemään, mutta erittäin kovia aikoja, koska sitähän nuo 11 sekunnin alitukset ja 22 sekunnin alitukset ovat. Toki ehkä, jos menee 22 sekuntia alle 200 metrillä, niin on kovempi kuin se, että mennään alle 11, mutta no, jokainen miettii näitä eri tavalla. Ja ketkä siellä niin kun voivat mennä kovaa, niin English Gardener, jenkki, 10.76, ennätys on 7 vuoden takaa. Hän on mahdollinen, mutta ehkä jopa potentiaalisempi 11 sekunnin alittaja tulee olemaan Tamari Davis, hänkin jenkki, 20-vuotias juoksija, joka on tällä kaudella juossut 10.89. 200 metriä, kun poimitaan sieltä, Abby Steiner, avannut kautensa 22-23. Ennätys on niinkin huikea viime vuodelta kuin 21-77, niin kuin muistetaan. Hän on Dohassa ja Texasissa juossut jo 11-19 satasen, ja hän on kuitenkin enemmän 200 metriä juoksut. 100 metriä kertoo hänen hyvästä satasen kunnostaan, mutta kun se peilataan sitten hänen 200 metriin, niin voidaan lähestyä tuota 22 sekuntia. Näin uskon, mutta aika näyttää, mitä siellä tapahtuu. 400 metriä, ehkä ei ihan sitä huippukaartia ole mukana, mutta aituri Dalaia Muhammed juoksee tällä kertaa aitojen sijasta 400 metrin sileän. Hänen teki jo hallissa Amerikan ennätyksen 300 metrillä, juoksi silloin 30, katsotaan, luntataan täältä tilastopajan statistiikasta, 37.64. Ja tämä tietää sitä tai tietänee sitä, että Dalaia Muhammed tykittää alle 50 sekunnin. Hänen ennätyksensä on 50.60, mutta se on 4 vuoden takaa, eli vuodelta 2019. Ja nyt on todella mielenkiintoista nähdä, että kuinka kovaa hän tulee juoksemaan tuon sileän. Ja 800 metriä tullaan juoksemaan täällä. Ei mitään huippuvauhtia, mutta sielläkin on tietenkin mahdollista tuo 2 minuutin alitus, mutta todennäköistä on, että useampi juoksija tulee olemaan siinä 2 minuutin ja 2.03 välissä. Eli ihan hyvää aikaa ja hyvää vauhtia, mutta ei ihan sitä huippuaikaa. Mutta pitää muistaa, että 800 metriäkin on matkana semmoinen, että se 2 minuuttia, niin se on jo todella, todella kova aika. Eli ei se ihan joka kisassa mene ja jokaiselta juoksijalta, vaikka periaatteessa resursseja voisi ollakin juosta sen alle. Mutta se 800 metriä ja pidempiä matkoja ei näissä kisoissa naisten toimesta juosta, mutta 100 metrin aidat juostaan. Meille tietysti mielenkiintoinen laji, koska Reetta Hurske osoitti Dohassa, että hän on huikeassa kunnossa. Odotamme vain tuota seuraavaa juoksua ja sitä, että kuinka kovaa hän tulee juoksemaan, kuinka paljon hän parantaa omaa ennätystään, kuinka paljon hän tulee parantamaan Suomen ennätystä tai jopa murskaamaan sen. Mutta siis Jasmine Camacho-Quinn, ehdoton ennakkosuosikki tähän huomiseen kisaan, 12.48 juoksi Dohassa sallituissa ja sitten 12.29 aivan huippuvauhtia myötätuulessa
Jacksonvillessa Floridassa aikaisemmin tänä keväänä ja hänen ennätyksensä on 2 vuoden takaa 12.26. Huippukisaa nähtävissä hänen osaltaan. Muut ovat vähän statisteja tässä kisassa, mutta kovaa sieltä tullaan menemään. Eli reilusti alle 13 sekunnin. Varmasti muitakin tulee, mutta kyllä Camacho Quinn on tässä ykkössuosikki. Ja sitten naisten puolella 400 metri aidat. Ei mitään huipputykitystä, mutta semmoista sanotaan näin, että Viivi Lehikoisen tasoista juoksua odotettavissa. Ja sitten katsotaanpa kenttälajeista pitusyppy, naisten pitusyppy, erittäin mielenkiintoinen. Siellä 707 tällä kaudella hypännyt jo Tara Davis Woodhall, jenkkihyppääjä, mutta jenkkejä löytyy muitakin, eli Kendall Williams, 7 metriä parin vuoden takaa. Monae Nichols, 6.97 viime vuonna ennätys. Ja Quenza Burks, jenkki hänkin, 6.95 tällä kaudella parin vuoden takaa senttiä parempi ennätys. Eli siellä kyllä nähdään sellainen kisa, varsinkin jos tuulet ovat suotuisia, niin tullaan näkemään 7 metrin hätyttelyä tai jopa 7 metrin ylityksiä. Ja 7 metriä on taas se erittäin kova kansainvälinen tason mittari, kun puhutaan naisten pituudesta. Mutta siinä siis naisten lajit ja otetaan sitten tuolta tilastopajan toimittamat tilastot, starttilistat miesten osalta. Ja sieltä 100 metriä. Christian Coleman, Noah Lyles ja muita alle 10 sekunnin miehiä. Akeem Blake, Jamaika. Craven Chilspy, jenkki. Ja sitten tuleekin vähän yli 10 sekunnin, mutta onko näitä uusia 10 sekunnin alittajia tulossa sitten muitakin? Erittäin kovaa kärjen osalta tulee olemaan tämä kisa. Ja tietenkin siellä se, että siellä on veljekset kisassa mukana, eli myös Joseph Lyles, Noah Lylesin veli kisaamassa. Mielenkiintoista nähdä, minkälainen tuo otatus kärjen osalta tulee olemaan. Me muistetaan, että Ferdinand Omjaala on juossut aivan käsittämättömän kovaa jo Afrikan mantereella. Mikä on vastaus nyt, kun mennään Bermudalla? Pystytäänkö vetämään jopa 9.7 alkuinen? En usko siihen, mutta aika näyttää. Huomenna se tiedetään illalla myöhempään. Ja 200 metriä. Sieltä löytyy André de Grasse. Sieltä löytyy Terence Lord. Sieltä löytyy Emmanuel Matadi. 20 sekunnin alittaja tai aivan siihen tuntumaan. Mutta ehkä itse eniten katselen sitä, että mikä on de Grassen kunto. Hän on yleensä sellainen, että se kausi pitää mennä vähän eteenpäin, että se juoksurytmi alkaa sitä löytyä, tehot rupeat löytymään, mutta aika näyttää. Aika näyttää, kuinka de Grasse pystyy sitten juoksemaan ja parantamaan. Ja miesten puolelta siellä juostaan 400 metriä ja siellä Bahama, Steven Gardiner, Akan Bloomfield, Jamaika. 43 sekunnin ennätyksiä tai 43 risaat ennätyksiä omaavia kavereita. Tällä kaudella ei vielä oikein kulkenut, mutta olisiko nyt se paikka? Ehkä voi olla aikaista, joten 400 metriä on ehkä vähän semmoinen statistilaji nytten huomisessa kisassa miesten osalta. Miesten pitkä matka on 1500 metriä. Ja vähän niin kuin naisten 800 metriä, että ei mitään ihan huipputekijöitä mukana, mutta 3.35-3.38 sinne välille on mahdollista juosta. Eli ihan todella kovaa kansainvälistä vauhtia, ei ihan huippuvauhtia. Eli ei hätyllä 3.30 missään tapauksessa. Hyvä vauhdittaja se näyttää olevallekin, eli Erik Sovinski, mutta tuskin lähtee vetämään 3.30, on tilattu vähän muuta, mutta huomennahan se nähdään. Huomenna se nähdään, minkälainen tilanne on. Ja sitten miesten 110 aidat. Sieltä puuttuu
Adidas Street Gamesissa hienon voiton ottanut Grant Holloway, mutta täällä on näitä 13-1 tälläkin kaudella juosseita, 13-09 Robert Dunning ja niin edespäin, niin ihan hyvä kisa sieltä odotettavissa, mutta ei välttämättä ihan 13 alituksia tällä kertaa, joka on se täydellisen huippujuoksun raja. Ja sitten miesten pituus, ja siellä on mielenkiintoista yli 8 metrin hyppääjää, ja ehkä nostetaan sieltä Will Williams, 28-vuotias jenkki, joka on tällä kaudella hypännyt oma ennätyksessä 8.23. Ja siellä jenkeissä otetaan tässäkin lajissa niitä askelmerkkejä kohti karsintoja ja sitten Budapestin elokuun MM-kisoja. Kuka jenkki pituushyppää kisoissa on? Jenkit ovat kovia pituushyppää, se on todella kova tasainen taso ollut jo pitkän aikaa. Ja sitten vielä miehillä kolmiloikka. Ja siellä Christian Taylor varmaan se mielenkiinnon kohde. Ja toisaalta sitten taas maanmiehensä Will Clay, miten hän tällä hetkellä hyppää. Taylor 16.89 tällä kaudella hypättynä, Clayllä 16.90. Taylorin ennätys muistetaan huikea 18.21, mutta niin on Will Clayinkin ennätys 18.14. Eli kovista tekijöistä kyse, mutta yli 30-vuotiaana Taylor 32 ja Clay 31, niin, ja tänä vuonna vuosia tulee niin sanotusti mittariin lisää molemmille yksi, niin rupeaa aika ajamaan ohitse. Ei ne tulokset enää ihan sieltä tavalla tule, mutta yli 17 metrin hyppyä tällä kaudella varmasti tullaan näkemään molemmilta, jos pysyvät eheinä ja terveinä. Mutta tässä näitä erilaisia nostoja huomiseen kisaan. Tervetuloa C-Morelle tsekkaamaan Bermudan kisaa. Coach MJ kommentoi siellä. Saa laittaa viestiä, saa kommentoida tätä videoa, saa näyttää peukkua alaskin päin. Pistäkää jakoon, kommentoikaa, tilatkaa, tehkää kaikki mahdolliset ja huomenna homma jatkuu sitten C-Moren studiolla. Ei muuta kuin moro moro!